Kalastuksessa on parasta tämä luonnossa liikkuminen ja oleminen. Saa olla omassa rauhassaan ja laitellaan vähän nuotiolle tulia ja kahvit keitellä siinä ja makkarat vetästä naamariin. Kyllä itse ainakin tein tätä hommaa niin kuin ihan sen kiireettömyyden takia ja sitten että pääsee välillä vähän tuota kaupungin hylinästä pois ja semmoinen pieni irtiotto arjesta, että luonnon keskelle vähän rauhoittuu ja kattelee hienoja maisemia ja tietenkin siis se itse kalan saaminen, sehän se kaikista parasta kalastuksessa on. Paikan valinta sehän on ihan itsestään kiinni, että minne asti jaksaa vaivautua lähteä. Että tossakin äsken nakkelin, niin siinä oli vähän heti virtaavampaa vettä, niin sieltähän se kala tuli sitten. Ei sitä aina tarvitse lähteä merta edemmäs kalaan. Että. No tähän kalastukseenhan voi panostaa ihan niin paljon kuin itse haluaa. Että sä pärjäät semmosella 30€ uistin setillä, jossa on mukana tosiaan siis uistimet, virvelit, siimat kaikki. Sillä pääsee alkuun. No uistimen valinta sehän riippuu aika paljon kelistä, onko aurinkoista, pilvistä. Ja sitten, että kalastaako joessa, järvessä vai meressä. Ja minkälaista kalaa kalastaa. Että joskus ollaan kokeiltu, tehtiin uisti itse ja lyötiin siihen muutama rautanaula ja sitten jotain vanhaa pullon korkkeja tai jotain metallilätyyskäjä siinä oli ja koukkuja siihen. Veettiin joilla sitä ja saatiin kalaa. Että sitähän sanotaan, että hauki syö vaikka rautanauleja. Että. Vaatetushan on aika tärkeä kattoa kelien mukaan. Tällä syksyllä niin kumpparit on aika ehdoton juttu ja vähän paksumpaa nuttua päälle ja veden pitävää mielellään ja tuulen kestävää. Ja kalastusluvat nykyään saa netistä tosi helposti, mutta yleensä on, että kalastuksen hoitomaksu paikka kuin paikka. Ja sitten tarpeen vaatiessa jokikohtainen kalastuslupa ja sittenhän tietenkin on näitä istutuslampia ja järviä ja johonkin kohtaan jokiakin jossakin istuttavat, niin sinne sitten pitää ostaa ihan täysin erillinen lupa. Ja mun oma kalastusura se lähti siitä, kun isän kanssa joskus pentuna, en muista milloin lähdettiin kalalle ja kulettiin kyllä tosi paljon aina, kun viikonloppuna kerkes, niin lähdettiin kalalle, kun asuttiin joen vieressä Ylikiimingissä. Niin siellä aina kulettiin ja sitten käytiin sukulaisten tykönä Turussa merellä kalastamassa isoja kaloja. Siellä se vasta sitten niin itselläkin tuli se innostus oikein kunnolla, että
pitää päästä kalalle aina, kun sai niitä isoja kaloja sieltä. Sai. Ja sitten jos niinku aloittaa ihan nollista, että ei ole ennen kalastanut, niin netti on pullollaan tietoa. Että sieltä on hyvä käydä kattoo vähän ohjeita ja tietenkin käyttää maalaisjärkeä, että ei niinku kaikkia tarvitse tehdä just niin kuin ohjeissa sanoo.